Eli mihinkäs mä nyt jäinkään? Niin joo, mä olin täällä yötä, onks mulla... Ei. Odottakaas nyt Doki Doos. Mä yritän tässä nyt miettiä, jos mä laitan tässä sängyn tähän. Ja sit mä teen arkun, koska mä tarvitsen paljon inventooritilaa, jos mä menen tonne pillagerejen armoille tuonne pelleilemään. Mä tarvitsen paljon tilaa tähän maailman hulluimpaan operationiin. Nimittäin tää operation tulee pahimmillaan olemaan goodbye. Koska jos mä kuolen, tämä sarja loppuu. Ja jos se loppuu, niin sit me otetaan vaan, että se vanha survival päivittyy ja jäädä, jäädä, jäädä. Minä, Rauta-Armorit Only, menen nyt tuonne pölläämään heidän arvokkaimman asiansa. Ja mulla on myös tulukset mukana, jos tämä operation vaatii sitä. Ja pahimmillaan mun Dokidoot tulee kuolemaan. Riipaisee jo sydäntä ajatus siitä, mutta kaikki on mahdollista. Pitäisikö mun tehdä vaan hervoton koira-armeija? Vaada sulle tämän. Sulle tämän. Noin. Mulla on koiran pentu ja kaksi aikuista koiraa. Miten mä tein tän silloin mun viime hardcores? Mä tein tän jotenkin tosi ovelasti. Itse asiassa se taisi olla melkein kuolema. Sehän oli aivan supertraumaattista, jos mä muistan oikein. Mä melkein kuolin ja tein itselleni vaan semmosen nopean hiekkamuurin. Ja badabim badaboom. Se oli niinku milleistä kiinni, että mä olisin niinku kuollut. Dokidoos! Mä toivon, että ootte ootte nopeita ja ready. Koska mä en oo nopee, saatikaan ready. Okei, siellä on vaan yksi vartioimassa. Mua pitäisi olla joku jouska. Mä saatan saada näiltä ton varsipyssyn. Koirat! Minä rukoilen teitä, koirat, kiitän. Mä yritän olla se lihamuuri, joka mun koirani menetti HP:ta. Hei, tuolla on allaita! You see niitä. Aha. Oh, mitä? Oh, joku tipahti! Hei, mun koirani! Oh, tyypit, mun koirani tipahtivat yksitellen. Mä en tiedä mitä ajatella. Onks ne enää elossa? Kuoliks ne kaikki? Jaa, täällä ne on. Okei, mä en tiedä mikä... Oh my god. Koirat! Häpsistä keikkaa. Mistä tuli näin paljon? Au! Mä en tiedä, jos mun yksikään koira enää elossa. Ai, mun koirat on vielä elossa. Oh, nice dish. No niin, koirat! Mä... Oi, mun koirani kuoli. Mua kuoli yksi koira. Mua kuoli... Hetkonen, ei mulla kuollutkaan. Au! Au, toi ampu selkäänsä läpi toi dyllyyli. Nää koirat on tosi kestäviä. Hei, koira! Koira, doki! Hän meinaa kuolla. Mä tarvitsen ton lampaan. Nyt mennään ehkä pois. Mä en halua, että toi pillager, illager. Okei. Sä et ammu mun dokejani. Mä sain varsipyssyn, jousipyssyn. Me saatiin ryövättyä ne, joten me voidaan hyvillä mielin nyt lähteä tästä pois. Niiden arkus ei ollut mitään kiinnostavaa. Mä mietin, jos mä teen vielä semmosen pienen jolon ja menen noin alleit pelastamaan tuolta. Sitten mä tuun takaisin tänne mun koirieni luokse. Koira, doki, te ette tuu mukaan. Mä menen nyt yksin tekemään tämän pienimuotoisen jolon. Missä kohtaa me ollaan? Okei, se häkki on aivan tossa, eli mä voin mennä täältä alapuolelta. He eivät tiedäkään, mikä sinne häkkiin meni. Mun laskujeni mukaan minun pitäisi olla nyt siinä kohdalla. Hei! Hello! Kukkelis kakelis! Mä tein tänne nyt tunnelin. Ja te ootte nyt... Oiks siellä lisää? Ei, täällä on vain yksi häkki. Eli mä tein tosiaan tunnelin.
tätä tunnelia pitkin te pääsette ulos, joten olkaatte hyvät. Olkaatte hyvät, nyt mä voin mennä hyvillä mielin takaisin mun Doki Duideni luokse. Pancho, Batman! Mä en tosiaan yksi vispi lentelee vapaana onnellisena. Ehkä mä menen vaan tälleen, että mä uin täällä veden alla. Nyt ei kukaan näe mua. Mä menen tää silleen, Batman! Mun pitää ottaa happea tähän väliin. Okei, kuka Creeper tai kuka vastaava ei nähnyt mua? Kudi, kudi, kudia. Creeper! Joku nukkuu mun sängyssäni! Minä nukun tässä näin. Slip, slip, slip. Silmä kiinni. Silmä tumpeen. Please. Hopi, hopi. Huh. Tosi se Creeper voi silti vielä olla täällä. Okei, siellä se Creeper on vieläkin. Noin! Dokidus! Missä olette, Dokidus? Ah, täällä ne on. Mä jos säikäädin, että ootte mennyttä kalua. Jatketaan matkaa, my loves. Mä luulin, että ootte mennyttä. Toi mä laitoin taas annas checkpointiksi, että mä kirjoitin koordinaatit ylös, että mä voin hyvillä mieli jättää mun kamat sinne kylään odottamaan takaisin paluuta. Ei täällä on taas tällainen. Aha, thank you for this. Mä oon mun mielestä mennyt niin kauas, että pikkuhiljaa pitäisi näkyä mansioneita sun muita. No täällä on iso kukkaniitty, jos mennään oikein, täällä on laavaa. How weird is that? Jäätävän laaja kukkaniitty, jossa on iso kraateri keskellä. Mun naamani edessä on kaksi kylää. Kaksi kylää kammottaa väksi. Käydään ne hakemassa tästä välistä. Eli täällä näin, onks sulla mitään? Ei. No sulla ei oo mitään, tuolla ylhäällä ei oo ikinä mitään. Siis miksi nää ovet on auki? Nää käyttäytyy niinku nää ois hylättyjä. Missä kaikki on? Onks täällä please täällä on yksi timantti. No niin, Dokiduus. Okei, Dokiduus. Hyvä idea, Dokiduus. Kukaan ei tule tänne. Minä laitan tämän tähän näin, niin kukaan ei tule mun sänkyyni. Koska minä nukun tässä sängyssä. This is mine. Ah, joku. Aha, okei. He katto kiipeilevät. Kyläläiset löytyivät. Teillä on kyllä hyvin oman takeinen tämä reitti, jos multa kysytään. Teillä ei niinku oo mitään. Täällä on kirjasto, ei mitään. Pois tieltä. Kiehi! Okei, tämä kylä oli vähän niin kuin nothing, nothing. No sit mun pitäisi mennä, olipas se kaukana. Oh my god, se on noin kaukana. Se jotenkin näytti, että se on lähempänä, mutta se on ihan sikakaukana. Ja täällä sitä ollaan. Mikäs? Oisko teillä jotain? No, en mä nyt sanois, että toi herkkua on, mutta ruokaa. Mut herkulla mä meinaan niinku timantteja, jotka mä jätin tyhmänä sinne mun edelliseen paikkaan. Et jos mä nyt saisinkin timantteja johonkin kamaan, niin kun mä en niin kuin tiedä. Te annatte tosi turhia juttuja vai dude? Täällä ei ole mitään. Okei, no kiitos tästä kyläläiset. Minä jatkan matkaa. I don't like it. Tiriti, onhan mulla on. Mä enää luota mun kuvaukseen. Joskus kun se on päällä, niin yhtäkkiä se ei olekaan päällä. Ja joskus mikki ei yhtäkkiä toimi. Ja jada, jada, jada. Niinku epäluotettavaa. Varsinkin kun mulla on tää näppäimistö, joka tykkää myös olla epäluotettava. Okei, dude! Sitten näette samaa, mitä mä näin. Eli näin joku se tunnin jälkeen
Mä löysin sen, mitä mä halusin löytää. Eli mansion. Toivotaan, ettei täällä ole semmoista vispiäijää, koska ne on kaikista pahimpia. Vispiäijä yhtä kuin... Ja tämä puu yhtä kuin kukka biome. Tän puun alla saattaa olla kukka biome. No ehkä kaivetaan sitä myöhemmin, jos me jäädään eloon. Koska nyt saattaa tulla kuolema. Mä en tiedä, pitäisikö mun lähestyä tätä paikkaa ylhäältä vai alhaalta, koska tää peli antaa mulle nyt hyvän mahdollisuuden lähestyä sitä jopa ylhäältä. Tehdään tänne semmonen semitukeva portaikko. Niin te ja minä. Älkää päästäkö tommosia ääniä, mä säikähdin. Täällä ei kuulu yhtään mitään. Turhaa päästätte ääniä ja ääniä. Oh, siellä on Johnny Boy. Toivottavasti Johnny Boylla on everything okay. Tai no, en mä itse asiassa halua, että hänellä on kaikki okay. Koska jos hänellä on kaikki okay, niin hän tappaa mut. Mitäkö ainakin ajattelee ikkunan läpi, kun ne näkee, että mä... Rakennan täällä näin. Hello! Hän oli tulossa ikkunalle ihastelemaan mun ylvästä rakennelmaani. Noni, täällä me ollaan katolla. Dokit, ootteko samaa mieltä, että täällä kuulostaisi olevan turvallista? Ehkä mä menen jostakin vaan sisälle. Noniin, dokiduus. Jos tulee hätä, huutakaa hau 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 hau. No me ollaan nyt Ines. Tää oli... Onks tää niinku tavallaan vessa vai mikä toi idea? Täällä on jonkun... Aha, musiikkia, luita. Timanttipaita! Halleluja! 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 Timanttipaita is mine! Noni. Täällä on myös tää enemmistön mukaan arvokas paita. Mut timanttipaita is mine. Hetki pieni dokidus, kun mä täällä henkisesti nyt mietin elämän syntyjä syviä. Noin. Nyt mulla on taas jälleen kerran jousi. Koirat, mä en tykkää tosta äänistä. Voitteks mennä niinku mun edellä? Se olisi niinku tosi nais, jos te menisitte edellä. Mikä toi ääni oli? Tyypit, te kuulitte kans ton aivan sairaanomituisen äänen. Mä menen tutimaan tänne. Mä ihmettelen suuresti, että tää peli antoi mun ensinnäkin nukkua tässä talossa. Mikäs idea tässä rakennuksessa huoneessa on? Älkää huoliko, dokiduus. Minä hoitan tämä. Tää kirjaimellisesti niillä on tuolla... täällä arkku. Mitä jos mä nyt tässä välissä tekisin pienen tilan säätämisen? Oho, miten paljon näitä tulee? Oho! Tyypit, näitä tulee nyt vähän liikaa. Tunnetko tätä ohraa vehnää tulee ihan sikana? Mut sitten kun mä teen näin, se tulee ihan sika vähän. Täällä on spavlaudu creeper. Täällä on spavlaudu vähän enemmän creepereitä. Dokiduus! Onneksi olette hengissä, dokiduus. Se olisi voinut viedä meiltä kaikilta hengen tuo äskeinen. Miksi olet minun koirani kimpussa? Okei, jos on vauvatsompi. Nyt täällä molemmilla on hännät pystyssä. No sulla on liiankin pystys, no... Noin, nyt teillä on hyvin pystyssä hännät. Eli yläkerta on clear. Ensi jaksolla mennään alakertaan. Dokis, mennään hengittämään raikasta ilmaa. Ja tämän takia kaikki on hyvin tärkeää olla kaikki reijät ja kaikki, koska... Tuli. Tyypit, mä kuulin tulta äsken. Jossain kuuluu tulta. Tyypit, täällä palaa! Tyypit täällä palaa. Mitä on tapahtunut? Miksi täällä palaa? Oh no, mayday, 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 tyypit, täällä on tulipalo, mitä ihmettä. Mä en tehnyt mitään. Mä en oikeesti, toi ei oo mun syytä, että täällä on tulipalo. Hää?
Mitä? Oh, toi... Ihan sikakriipi. Toi paikka on ilmiliekeissä alakerrassa ja mä just pari sekkaa sitten tutkin sitä aivan intopinkeänä yläkertaa, kun alakerta roihuaa. Homma ja kelata, että se ei ole edes mun syy, että se on tos kunnos. Toi ei ole yhtään mun syy. Mä en ole tehnyt mitään. Siellä on laavaa tuolla parin blokin päässä ja se on jotenkin levinnyt tonne. Dokit, meitä ei voi syyttää tästä. Meitä ei voi syyttää tästä, mitä tuo tapahtuu. Eli ensi jaksolla mä en voi enää sammuttaa sitä. Se on levinnyt niinku koko alakertaan ja keskikerrokseen ja... Huhhuh, sanon minä. En tiedä mitä ajatella, mutta jatketaan tästä tosiaan ensi jaksolla. Eli kerrankin tulipalo, joka ei ole minun syytäni mansionissa. Jos menee oikein siellä palo joku äsken tai jotain vastaavaa. Mutta joo, kertokaa mielipiteitä. Ja tältä erää tämä jakso on tässä. Hope you like it. Bye bye. Hasta la vista. Toi jotenkin niin surkuhupaisaa. Oh my god. Mitä?